Tässä teille ohjeet, miten voitte mahdollisesti voittaa Minecraft Civilization eventin. 1. Älä ikinä rakenna beissiäsi liian palavaksi. Jos beisisi on liian palava ja siinä Civilization eventissä saa taistella, vihollinen voi helposti polttaa beisisi ja siten häviätte. 2. Älä ikinä paljasta kaikkia puolustustejasi. Älä ikinä paljasta kaikkea heti kättelyssä. Jätä parhaat jutut viimeiseksi. Tämän pitäisi nostaa mahdollisuuksiasi voittaa eventti. Tämä on tiimisi mahdollisuuksia, mutta kuitenkin. 3. Tämä on minun mielipiteitäni, joten joo. Mutta turvallisuus ennen hienoutta. Ei ole mitään merkitystä, että onko se rakennelma hieno, jos se tuhotaan heti kättelyssä. 3. Rakenna mieluiten beisisi joko ylös taivaalle, vuoren päälle, mutta niin, ettei se ihan kosketa välttämättä vuorta ja lasi. Siinä kohtaa siinä pitäisi olla jopa, siinä pitäisi olla miten sitä olisi parhainta? Otetaan vaikka tämäkin kelpaisi sinänsä. Ensinnäkin teidän tiimillänne on silloin sinne korkeusetu. Mutta älä rakenna beissiäsi niin, että se beissi itsessään on kiinni tässä. Ei. Eihän se kävisi päinsä. Totta kai sinä rakentaisit ensiksi vaikka jotain tällaista, mutta vähän ehkä isompana ja kestävämpänä. Ehkä jopa mahdollisesti, jos on mahdollista, obsidiaanista. Ja täytätte sen laavalla, ettei vihollisesi voi pystyä kaivautumaan beissiin, siis tunkeutumaan tiiminne beissiin alakautta. Ja kuka nyt haluaisi tulla keskelle? Kuka nyt haluaa? Siis että te saatte yllätyshyökkäyksen alhaalla vuoren sisältä. Eihän se kävisi päinsä. Ja nyt, jos vihollinen yrittää, oletetaan, että beissinne on tämän yläpuolella, mutta vihollinen ei näe sitä, vaan koska teidän tiimillä ne olisi korkeusetu, vihollinen saattaisi hyvinkin yrittää tehdä jotain tämän tyylistä. Tää hiekalla on vähän huono, mutta vihollinen saattaisi hyvinkin yrittää tunkeutua beissiinne alakautta. Mutta sitten he saivatkin laavakylvyn. Toinen hyvä paikka rakentaa beissi tämän suunnitelman lisäksi on korkealle taivaalle, ehkä jopa lasipohjalla. Niin lasipohjalla tai sitten alimmassa kerroksessa ei ole pohjaa ollenkaan. Ja se taas mahdollistaa sen, että te näette täsmälleen, missä vihollinen. Te saatte nähdä, teillä on hyvä näköala näkymä maastoon, pystytte helposti puolustautumaan ja vihollisen on vaikeampi teidän beissienne vallata. Ja 3. Maan alla on hyvä olla, se on vaikeampi löytää, koska sitä ei voi nähdä, koska sitä ei voi nähdä. Toiseksi sitä on myöskin helpompi puolustaa, koska voitte laajentaa siihen salaosia, joita ei vihollinen myöskään näe.
Sitten basin rakentamisen toinen osio. Varsinkin jos olet taivaalla, teillä kannattaa olla aina plani B. Eli jos teidän basinne sittenkin vallattaisiin, teillä pitäisi olla tapa päästä pois sieltä. Eli suosittelen itse jotain redstone-kulkuneuvoa tai jotain, jos te sitten saisitte redstonea. Tai sitten MLGtä. Molemmissa tapauksissa täytyy tehdä MLG. Sen sijaan näissä, tämän tyylisessä, no tässä suosittelen aika lailla samaa juttua. MLGtä ei tarvitsisi tehdä, mutta pääsi sitten luultavasti pakoon. Ehkä, mahdollisesti, ellei ole hyviä jousiampuja. Ja sitten maan alla, no siellä voi tehdä ne salatunnelit, että ei ongelma. Sitten piilota. Mahdollisesti tee baseen itsetuhomekanismi. Että jos vihollinen saisikin basen haltuunsa, niin siitä ei olisi mitään hyötyä viholliselle. Enemmänkin haittaa, koska te voitte heti välittömästi tuhota koko basen. Oletetaan nyt sitten vaikka, että tässä on, että teidän baseinne tulisi vaikka tähän. Tää on nyt todella pieni esimerkki, mutta kuitenkin. Ja baseinne on tässä. Ja vihollinen se on valtaamassa. Niin aina pitää jo olla se pakoreitti. Ja sitten kun mieluiten vihollinen sisällä, base sanoo kaboom. Seuraava. Siirrytäänpä eteenpäin. Jos siinä sivilisaation eventissä saa liittoutua toisten sivilisaatioiden kanssa, älä ikinä paljasta myöskään heille korttejasi. Äläkä edes kaikille omille tiimille paljasta kaikkia korttejasi. Sillä he saattavat kertoa viholliselle ja liittolaissivilisaatiot saattavat taas ryhtyä vihollisiksi. Seuraavaksi älä ole myöskin varovainen, missä keskustelet, mietitte suunnitelmanne, sillä vihollistiimi saattaa olla aina läsnä, jos vihollistiimi sattuisi olemaankin niin kiero. Ja jos minulta kysytään, pelaa aina puolustuspohjaisella strategialla. Ja hyökkää vasta, kun vihollinen on vallannut basesi ja suurin osa vihollisjoukot on sitten heikentyneet ja poissa niiden omalta baseiltä. Niin sitten vetäytyessänne te voitte käydä siellä tuhoamassa niiden basin. Että joo. Ja sitten mieluiten rakenna aina TNT. Jos on mahdollista, niin rakenna jotain TNT-tykkiä tai TNT-pommikone, tai jolla voit sitten pommittaa TNTtä vihollisten niskaan. Myös nuolilla on aika hyvä. Mutta ja varsijouset on melko myös tähän tilanteeseen. Mitäs vielä tulisi? Ai joo, myös merelle on veteen on aika hyvä rakentaa. Veden alle voi rakentaa, veden päälle voi rakentaa ja sitten aina taivaalle voi rakentaa. Taivaalle on sitten hankala päästä vihollisten, koska niiden tarvitsisi aloittaa kuutioiden rakentaminen aina tuolta pohjasta asti, elleivät ne pysty lentämään jotenkin sinne ylös. Rakentaminenkin voi olla hankalampaa, mutta turvallinen base ainakin olisi. Veden alle taas, sinne on hankalampi murtautua ja ei sitä juurikaan tarvitse edes puolustaa. Eikä sitä oikein juuri voisi edes puolustaa, muuta kuin estämällä vihollisen pääsyn koko baseen sisälle.
Jos vaikka pääsette hornaan, niin ympäröikää koko base soul sandillä. Niin vihollinen ei pääse sisälle, vaan ne jää tähän, pinnalle pomppimaan. Joo. Ja sitten veden alle, sinne on myös helpompi murtautua, ja sitä ei näe välttämättä ollenkaan. Ja jos se on tässä veden pinnalla, sinne on helpompi päästä kuin veden alla tai veden yläpuolella, mutta sieltä on helppo paeta veneiden kautta avulla, joten siten melko hyvä, vaikka sekin. Mutta tässä taisi olla kaikki. Ja vielä itse basen rakentamisesta ja sen rakentamispaikoista ja pääperiaatteista aina minun mielipiteiden mukaan. Seuraavaksi se aloitus. Kaikkein tärkein aloitusjuttu on kartoittaa ja turvata maasto ja etsiä hyvä paikka rakentaa turvallinen beissi ja kaikkein tärkeimpänä kerää resursseja. Sun tiimin pitää kerätä resursseja. Mikäli olette ensimmäisenä se ensimmäinen tiimi, jolla on timanttipanssarointi, niin teillä on aika hyvät mahdollisuudet voittaa se. Tässä tilanteessa teillä saattaa jos teillä on vielä kaupan päälle ylivoima ja timanttipanssarointi ensimmäisenä, niin teillä saattaa olla hyvät mahdollisuudet jyrätä niitä muutama vihollinen jo heti alussa. Ja jos pystytte, kerätkää mahdollisimman paljon obsidiaania. Se on erittäin hyvää juurikin beissien rakentamisessa, koska sitä on hyvin hankalaa rikkoa. Varsinkin vedenalainen beissi, sitä on lähes mahdoton rikkoa. Sitten kannattaa kerätä myös paljon TNT:tä, jos vaan suinkin mahdollista. TNT, redstone, slime, kaikenlaista sellaista. Niitä kannattaa kerätä. Ja niistä saa kaikkein parhaat ansat ja puolustusmekanismit, mitä voit saada. Että joo, siinä taisi olla kaikki. Kommentoikaa, jos teille tulee mieleen jotain. Sonaho täällä ja bye bye.